tänään tullaan nyt tänne terveyteen ja keskukseen. Lääkäri ja hoitaja palvelut sinne digiklinikalle, mutta kun se ei toimi toi systeemi, siitäkin on nyt laitettu sitten viisaamille kysely, että kuuluisiko sen toimia. Kyllä mä oon sitä mieltä, että se pitäisi toimia. Näin vaan osaa näitä hommia hoitaa, ikävä kyllä. Nopeeta on kierros. En 5 minuuttia tässä putiikissa ollut ja nyt jo on hommat otettu. Jai, kun tuli nälkä. Se on toi verikoe aina sellainen juttu, että tarvitsee saada kaksin käsin kauhua ruokaa. Heliopolis, hiera aikamme! Ei sinne kyllä jaksa kävellä, kyllä se on mentävä autolla. Onkohan sotapojat tullut tänne? Ai, kun siellä on oikein kunnollinen jerrykannu. Ei se kyllä ole sotapoikien auto tää, mutta... Mut siellä on tommonen selviytymispaketti. Nastolan kirjasto. Nastolan kirjastohan ei oo enää tässä, niin eiköhän tähän voi silloin parkkeerata. Ai ai, kun on kaunis auto. No niin. Sitten syömään. Siitä vähän sen taas. Et pärjää. Mitähän sitä ottaisi? Otetaan tota salaattia tosta, kun se on kuulemma terveellistä. Otetaan tolle reilusti sitä noin. Ja sitten otetaan tollanen. Ei saa kuulemma ahnehtia. Tiedättekö te ihmiset sitä juttua? Täältä 3 munaa. Munaa pitää olla. Täällä meinaa muna hypätä tonne perunamuusin sekaan. Laitetaan nyt siihen sitä perunamuusia siihen salaatin kaveriksi. Tuolta vähän riisiä sekaan. Mitähän nää muuten? Mä en edes tiedä. Naudanpaistijauhen lihasta. Mitähän nää on? No heitetään nyt sinne muutama. Maistetaan ensin yksi siitä, että saadaan herkullinen nautinto ja sitten broileria sieltä vähän kastikkeesta. Heitetään sitä sinne ja tonne. Tonne laitetaan nyt vähän tätä. Tää on varmaan hyväksi havaittua herkkua. Siellä olisi nakkejakin tarjolla, mutta mä en nyt taida jaksaa nakkeja ottaa. Parsakaalikeittoakin olisi tarjolla. Hei, kattokaa! Ui, ui, tällainen herkku tohon heitetään. Se hyppäs siihen. Oi oi, kun on hyvää. Ihmiset, kuulkaa, kun tää on niin hyvää oikeesti. Maistas varmaan teillekin. Aina, aina. Ai ai. Sitten on vuorossa jälkiruoka. Mä otin kaikkia laatuja sieltä pienen nikkaleen, mut kun ei lusikasta oikein tahtunut irrota, niin piti ottaa vähän enemmän, mutta nyt sen pitää tietysti nautiskella. Kiitos Jeesus ruuasta. Oli hyvä. Tuli masu ihan täyteen. Tää on kyllä loistosapuskat.
Sponsorit by Kela. Kiitos. Pululla on nälkä. Katsokaa ihmiset, tämä on pulu. Tällainen on pulu. Pulu, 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 pulu. Pulu, pulu. Nyt se lähti se pulu. Moottorit käy ja pauhaa. Kuittaa. Onko se kolmonen? Numero 3. Tänne laitetaan nyt rahea. Ei kun sinne laitettiinkin dieseliä. Ei kun mitä sinne laitetaan? Susikasia. Annas nyt meille vihreätä siirtymää. Korona yhtä. Noin. Korkki kiinni. Tänä perjantaina ja korkki kiinni. Se nyt siinä huutaa. Punainen palo. Eikös näissä tällaisissa palveluissa, missä se punainen on aina laaduntai? No se huutaa sitä, että siellä on vaan toinen poveri kiinni. Joo, tuolta puuttuu sähköt. Ja tuolta kytkimeltä puuttuu sähkö. Meidän pitäisi nyt järkevöittää tätä systeemiä. Miksi täällä on tällainen täysin tyhjänä? Tässä on nyt tällainen homma, että tästä nyt muuttaa tuota tonne alas mahtuisi tavaraa vielä. Ne alas mahtuu vielä tavaraa. Tästä kaapista lähtee nyt kaikki kävelemään. Tolle kytkimelle pitäisi kyllä saada se sähkö. Mistähän me se tehtäisiin? Kun se DJ Mauno oli tässä Saimaan rannalla, niin se oli tässä alemmassa kaapissa. Mä siirrän Maunon norppineen tästä kaapista muualle ja... Mut meillä ei ole nyt sähköä tuolla kytkimellä, vaan hajoskohan toi kytkin. Kun musta on nyt hirveä ihmeellinen asia, että... Voiko se olla tosissaan totta, että... Tässä olisi niinku tämän kytkimen niinkö. Täällähän on hirveän pitkä johto jätetty tänne. Mut mistä me nyt löydetään sitten sellainen? Mä pitäis löytää nyt sitten. Toi. Onko se nyt sitten niinku tämä? Hajoskohan toi kytkin oikeesti? Voiks tosissaan olla näin? Ei nyt huutaa tuolla toi palvelin. Se on kyllä ihan nätisti käynnissä. Mutta... Missä tää? Aika jännä juttu, jos hajos meinaa. Jos niin kun hajos.
Ei se kyllä hajonnut. Lähti puuttoamaan. Mutta kun mä otin tän upsin irti täältä, niin jostainhan sinne sähkö on mennyt. Missä se on se sähkö? Häh? Jossain tässä nimittäin on se sähköjohto, mistä tänne tulee sähkö. Mut mistä se tulee? On nyt mulle oikeesti aika täällä on nyt tätä audiopiuhaakin ihan älyttömiä nippuja. Sitten täällä on tällaisiin. Ei kannata luottaa, siinä voi nimittäin oikeesti olla tuota. Mihinkähän se muuten menee? Se menee tänne. Ai ai. On se ihan ehjä, mutta tässä on nyt vaan taas tätä Axonia. No nyt siellä on yksi väliaikainen virran syöttö. Mennään etsimään tästä jostain nyt sitten. Mistäs me nyt se löydetään? Tuolla olisi kohta muuten, kohta päästäis poraamaan yksi reikä. Onks tässä? Täältä löytyy. Siinä on yksi. Siinä on yksi johto. Koitetaan saada tää tänne. Hännennään. Asuks ne? Se on ylöspäin. Se on noin päin siis. No. On vaan muuten vaikee osuut tänne taakse, kun ei. No. Miten mä nyt saan osuttua tonne? Noin. Nyt se meni sinne. Noin. Ja onks se nyt sit tässä näin? Toi tohon kiinni. Pitäis tulla elämä tänne. Noin. Se saa nyt toistaiseksi olla siinä. Se saa huutaa siinä. Ja toi rinnat työnnetään nää tänne. Saatas toi kaappikin. Jatketaan harjoituksia sit kun jaksetaan. Se on hyvä kaappi. Rinnakkaisohjelma tulee siis tähän. Tähän kaapille tulee rinnakkaisohjelma. Ja rinnakkaisohjelman lähetin tulee tähän. Tää on ollut tosi hyvä. Tässä on väärä teräkin. Mutta tällä mä nyt meinasin suurentaa tossa kohta. Ei riittänyt kädet kuvata, mutta siinä se nyt on. Siis mä vedin kiviterällä pienen reijän sinne. Tarvii saada vaan syöttöä lisää. Ja isonsin tällaiselle.